Olen Noora Malkavaara, 29 vuotta ja valmistun parhaimmillaan kasvatustieteen maisteriksi. Mä oon kotoisin Pohjois-Pohjanmaalta, Haapavedeltä ja olen asunut elämäni aikana ympäri Suomea ja vähän maailmallakin. Mä olen luonteeltani semmonen aika yleensä iloinen, reipas ja mulle on sanottu, että mun kanssa on aika helppo tulla toimeen, eli on aika semmonen välitön ja mukava. No lapsesta asti mulle on ollut tärkeää piirtää. Erilainen kuvallinen ilmaisu on mun sydäntä lähellä. Sitten mä oon pienestä asti laulanut, soittanut jonkin verran pianoa, viulua, nokkailua, mitä näitä nyt on. Ja tällä hetkellä erityisesti ylioppilasteatterin toiminta on mulle aika tärkeää. Olen Lapin ylioppilasteatterissa impronnut ja näytellyt erilaisissa tuotannoissa. Mä oon toiminut useissa eri ammateissa mun opintojen ohella. Mä oon ollut vähän joka suunnalla leikkikentän ohjaajasta blackjack-pelinhoitajaan, eli on tullut testattua monta eri alaa ja sieltä on saanut vahvuuksia toimia eri ihmisten kanssa ja erilaisissa työtehtävissä. Ja olen oppinut näistä töistä jokaisesta ihan valtavasti. Eli jokainen työkokemus on ollut todellakin sen arvoinen. Opetuskulttuuri ja opetuskulttuuri, ne on mulle semmoisia tärkeitä asioita, että niissä mä haluaisin olla mukana tulevaisuuden ammatissa. Ja ehkä viime aikoina myös tuo sosiaalinen media on ollut itselle semmoinen alati kasvava kiinnostuksen kohde, että tykkäisin, että tulevalla ammatilla olisi jotain tekemistä myös sosiaalisen median kanssa tai että pystyisin sitten tekemään sosiaalisesta mediasta osan omaa ammattia, oli se sitten mikä hyvänsä. Mut kannattaa ottaa töihin, koska mä oon iloinen, reipas ja luotettava työntekijä, joka menee rohkeasti päin haasteita. Mä oon semmonen luonne, että tykkään olla mukana ja tykkään olla aktiivinen ja asioihin vaikuttamassa. Ja jos mä en jotain osaa tai tiedä, niin mielellään opettelen, niin kuin nyt esimerkiksi tää videon tekemistä ja editointia. Kiitos kun jaksoit katsoa tänne asti ja toivottavasti me tavataan pian.